Tsekin viimeinen mahdollisuus tässä ottelussa tulla tasoihin ja viedä jatkoajalle tämä peli. Ruotsi vie aloituksen ja sitten alkaa viimeinen tsekki vyöry. Sekunnit kuluvat. Tsekki pitää kiekko maalin takana. Oma tsek ja sieltä tulee Sieltä iskee puolustaja Karel Rahunek. 8 sekuntia ennen ottelun varsinaisen peliä ja päättymistä. Karel Rahunek lyö pelin tasoihin. Oolala, mikä ottelu. Moskovan Dynamon 30-vuotias puolustaja räjäyttää pankin. 8 sekuntia ennen loppua Ruotsi vie aloituksen, mutta tsekki riistää kiekon. Ja mikä ottelu sieltä tulee! Onko se Voracek, joka tarjoilee siihen paalu paikalle? Karel Rahunek iskee ranteet lukkoon ja antaa tulla niin, että koko tsekki orkesteri hullaantuu täydellisesti. Peli on tasan.